niitä vähän väsyttää tai jotain. Voi olla. Mäkin voidaan ehkä lähteä kaupunkiin sille ihan turvallisiin mieliin. Jättää koira kotiin. Kallella on kyllä ihan uskomaton. Vakava ihminen. Oh! Niin, se on. Ei tää nyt ole leikin. Tää ei ole leikin asia enää. Helvettiä, kun nauratte siellä. Silmät tähän viivät. Kärsivät tuolla.